20-vuotias Saarenmaan eli Viro tyttö. Olen ollut hevosten kanssa 7-vuotiaasta asti. Olen ollut ennen Virossa semmoisen kotintallissa kuin Köllialan talli. Ja olen niinku melkein esteratsastaja, niin sitten olen käynyt kans Virossa hevoskoulussa melkein vuosia aikaa, mutta sitten kun oli pakko muuttaa Suomeen, niin mä en saanut tehdä sen loppuun, että mun oli pakko tulla pois. Haluan päästä sinne kouluun, koska haluan tulevaisuudessa tehdä hevosten kanssa töitä ja mun oman talliin ja opiskella niinku enemmän hevostesta ja sen työstä. Olen tehnyt tallin töitä aikaisemmin usein ja ei se ole mulle niinku uusi juttu. Olen asunut Suomessa vähän yli 2 vuotta ja tämä kaveri on ollut nyt melkein vuosia aikaa, että se on nyt oman hevonen. Mut joo, toivotaan, että pääsen sinne. Kiitos, moi!